No niin, se olisi jo keskiviikko aamua tässä ja katsotaas, mitäs. Nyt paino näyttää. Huutaa, että patterit lopussa. Kyllä se varmaan vielä pitäisi toimia. No, 86,2. Ei paljon. Joo. Aika hyvä paino jo alkaa ole. Joo. Kyllä se aika hyvin toimii, vaikka sitä patterit on melkein kohta lopussa. Ja tosta toi vitamiinit ja aamun kahvit tuleen ja katsotaan samalla, minkälainen ilma siellä ulkona. Ihan talvinen ilma on siellä ja ulkona pakkasta ihan sopivasti 3,8. Joo. Joo, mennään. Tästä se aamu sitten lähtee käyntiin. Joo, ja otin käyttöön tämän puhelimen nytte. Nokialaisen käyttöön. Kun mulla on ollut käytössä tämä niin sanottu Samsung-kosketusnäyttö, niin otin taas nokialaisen käyttöön. Ja eli näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Tähän.